No niin, iltapäivää tai lauantaita vaan, lauantai-iltaa vaan. Mä oon kiivaasti laittamassa sitä videoa eteenpäin, mitä tuli kuvattua ja... No niin, eli tervetuloa tänne keittiön puolelle, kokkimestari tässä vaan. No ei mikään kokkimestari, mutta tässä nyt näytetään, minkälaista safkaa siitä sitten tuli siitä tästä. Tästä tuli sitten, minkälaista tästä tuli. Havain ja pata ainekset, pirkka tuote, lahjoitustuote, minkälaista siitä sitten tuli. Eli tässä se sitten on, komeudessaan, erittäin loistava. Mä olen siitä tässä vähän maistellut tossa. Tässä ja tän näköistä siitä sitten tuli. On loistavaa. Siinä on, mä laitoin vähän sinne mausteita, suolaa kyllä laitoin ja sitten tällaista. Tällaista chili-tuotetta laitoin sinne kans Niko-tuotetta, eli Nikon chili-tuotetta pistin sinne joukkoon. Ja siinä ne olikin ne ainekset. Kyllä, tosi maistuvaa ruokaa on. Voin sanoa, että on kyllä 5/5. Tällaista safkaa tehtiin tällä kertaa ja katsotaan mitä sitten seuraavalla kerralla kokkaillaan, kun kokkaillaan, niin tehdään sitten. Tällaisiin maistuviin hetkiin täältä tähän.